Terve vaan sinne kaikille. Tässä juuri menisin mennä laittamaan tien varteen kylttiä, että tonne auringon kukkien luokse, että saa poimia. Alkaa olla jo aika hyvin auringon kukat kukassa ja ohikulkijoiden, lenkkeilijöiden ynnä muiden iloksi niitä sinne kasvatellut ja niitä saa sitten sieltä taas poimia ja sellaista. Mutta tosiaan, mitäs tänään tehdään? Tää on vähän tällainen viikonloppu, että yhtä sun toista olisi tässä ohjelmassa. Vähän taloremppaa, tuossa julkisivuremppaa tehty ja olisi vähän talon maalausta. Ja eläimet pitäisi siirtää uudelle laidun lohkolle ja sinne vie vesiallasta ja sen sellaista. Joten vähän tällainen sitä sun tätä päivä tulossa tästä näin. Mutta toivottavasti viihdyt seurassa ja toisin sanoen tervetuloa tämän videon pariin. Tässä on kyltti laitettu tien varteen ja tässä auringon kukkia poimia. Mutta joo, siinä olisi laidun, mille ammut pitäisi siirtää. Ne on tuossa viereisen lohkolla ollut nyt ja niillä on ollut polku tonne navettaan. Tai navetan taakse on ollut aika lämpimiä päiviä, niin ne on päässyt sinne menemään. Mutta nyt se on ollut sellaista säätä, että nyt niiden ei tarvitse päästä sinne navetalle hellettä suojaan. Tänään siirretään tolle lohkolle ja tää lohko pääsee nyt lepäämään sitten vielä. Ja mä uskon, että vielä yhden kerran päästään nämä kaikki lohkot niin syöttämään läpi ja sitä alkaa laidunkausi olemaan ohi. Mä just luonnonlaittamasta vierestä kävin pari päivää sitten katsomassa, mistä nuo eläimet siirrettiin muutama viikko sitten pois. Ja mä puhdistusniitin sen vielä sellaiseksi 10-senttiseksi, niin sanotaan, että se oli sellaista 25 senttistä, joo, että se on lähtenyt tosi hyvin niin kuin kasvamaan uudestaan. Vieressä laitumme, että ne on mennyt nyt tuonne navetan taakse, siellä on ollut juottopiste, mutta nyt mä taidan tulla tänne uuden juomaan aletaan. Ja taas jälleen, ei tässä auta muu kuin ruveta touhuamaan. Höpötellässä menee paljon aikaa. Tällainen pilvinen päivä, niin kyllä raitillakin vähän rauhallisempaa ja vähän viileämpikin päivä. Joo, nyt mulla on ollut tää navetan takana niin juottopisteenä, niin juottopisteessä amme ja siihen menee uimuriventtiili ja se on ihan hyvä, ei siinä mitään, mutta siinä on vaan se, että tuota on pirullinen siirrellä, se on vähän huono siirrettävä, se pitäisi olla pukotettu johonkin kuormalavaan, sitä olisi mukavampi siirrellä sitten ja ei siinä nyt ole mitään järkeä, että aina eri lohkoilta toiselle niin pitää juottosysteemi siirtää tai yhtä ammetta siirtää, niin tehdään tonne noin tuolta puhtaasta IPC-vesikontista, niin tehdään siitä niin juottoallas ja siihen laitetaan uimuriventtiili, niin saadaan yksi juottojärjestelmä lisää. Ja sitten vesivaunulla siirtyy vesi. Niin. Tosta kun vedetään poikki se. Vedetäänkö se tosta poikki? Se vedetään tosta poikki. Ei vedetään liian matalaa siitä. Silloin sinne mahtuu siinä on oikein mittatikku, 600 litraa vettä. Ja sitten tuonne toiseen laitaan tehdään sellainen pien kansi ja sen alle saadaan uimuriventtiili piiloon. Laitetaan tää nyt tuonne etupihalle ja sit rälläkkä laulamaan.
Jahas, sit on häkki purettu ympäriltä pois ja sitten vedetään vielä toi muovikontti tosta irti ja mietin tässä näin, että onko toi liian korkea. No ei se noille eläimille ole liian korkea, mutta sit jos on tuossa on pienempiä syöjiä tuossa ensi keväänä tai ja kesällä, niin sitten täytyy miettiä, että täytyykö tuota maahan madaltaa. Mennään tuolla nyt tässä vaiheessa. Tääpäs uumenista joku tota vaneri siihen niin. Tää on siis vanha hevostalli, mistä äskenkin tuossa introssa haettiin tavaraa ja tässä on 3 karsinaa ja en tiedä, kai täällä on ehkä ollut nuorkarjaakin joskus, mutta tästä on nyt tullut tällainen tarveainen varasto, täällä on yhtä sun toista. Ja tässähän meillä onkin vaneri. Vesivaneri ja on muutama reikä, mutta nyt ei meitä haittaa siinä hommassa ja uimuriventtiili saadaan varmaan jostain reiästä tulemaan läpi. Tää on kyllä hyvää liikuntaa, kun näitä ählää näitä kaikki tavaroita tää pitkin poikia. Sit kun on hajamielinen päästänsä, niin tulee edestakas kävelyä vielä. Onneksi olen kaukaa viisas ja laitoin vanhat turvakengät jalkaan, kun tiesin, että meidän laitimille kävelemään. Äsken tuli täys osumas pökele kasaan. Olis harmittanut, kun olisi ollut uudet turvatennarit jalassa. Hyvätään allas tuohon laitumereunaan paikalle ja sitten ammut tuolla varttuukin jo, että uutta laidinta. Siellä on naapuri puimassa, niin en ihmettä, että tässä nyt tapahtuu. Tuutteko jo uudelle laitumelle? Tuutteko? Oottakaa se hetki, töp töp! Noniin! Tulkaas tänne näin! Muusa! Näytäpäs tietä! Tänne näin! Missä ammut on? No niin, tänne näin! Missä ammut on? Tänne! Tulkaas tänne näin! Tulkaa, hyvä! No niin, kattokaa, menkää suutelle laitumelle! Joskus se on työlästä. Ja se on aina jollain tavalla työlästä. Mut nyt on uuden laitumalla. Nyt vaan vettä aletaan sen, niin kaikki on taas hyvin.
tää on osoittautunut ihan hyväksi tää tällainen vesikontti tai nämä kontit tässä näin. Tässä hommassa menee oikein hyvin ja vesi riittää aika mukavasti noissa. Vielä tuohon valmuun täytyisi ehkä se hommata sellainen polttomoottorin tai käyttöinen sellainen vesipumppu, niin saisi tuon vaunun aina nopeasti täytettyä. Et se, kun on uppopumppu nyt siellä kaivossa, mikä nyt täyttää, niin se aika kauan tuota täyttää. On se nyt mennyt siltäkin kyllä. Ei oo ihan liian tilava tää aukko kyllä meikäläiset on tehty. Mie en ehkä ajatellut tätä näin, että tästä pitäisi näin mennä. Ehkä tää tästä menee. Toi amme nyt pikatäytöllä tästä näin suoraan toi vesi, toi valju täyteen tolleen pikaisesti ja sitten, no sitten täytetään, laitetaan täyttämään toi vesi vaan yleensä näin. Ei tarvi ammujen odottaa niin kauan veden aletaan täyttämistä. Tän tietysti voisi laittaa kiinni. Mutta hei, kiva kun taas katsoit tän videon ja nyt on ammut uudella laitumella ja tuota ne sitten varmaan siirtyy viikon päästä tonne takalaitumelle. Ja tossa laskeskeli just, että syyskuu menee hyvin vielä laiduntaessa ja sit varmaan tehdään niittorehua sen jälkeen. Ja sellainen suunnitelma on ainakin tällä hetkellä. Nähdään taas uusien videoiden parissa. Moi moi! Joten vähän tämmönen sitä suunta... Miten on vaikea sana? Hirveän vaikea sana. Joten vähän tämmönen sitä sun tätä päivä tulossa tästä näin. Mutta ton mukaan viihdyt videolla loppuun asti. Tervetuloa tämän videon pariin.